sopii sun. No niin, morjes Katariina. Tandemhypylle lähdös. Kyllä. Millaisella fiiliksellä? Jännittää aika paljon, mutta hyvillä. Hyvillä fiiliksillä. Kyllä. Hyvä, hyvä. Olisiko sulla vaikka Tuulille laittaa jotain terveistä? No ei, ei tällä, ei vielä. Mana on sitten töissä. No niin. Kuulostaa hyvältä. Mä veikkaan, että sä tulet kiittelemään Tuulia, jos se on jotenkin niin osasyyllisenä tähän, että sä oot lähtenyt. Että joutuu vielä sponssaan toisen hypyn sitten. Joo. Jes, mutta ei mitään. Mä pistän repun selkään ja lähdetään sitten katselemaan Porin maisemia. Lähdetään. Tehdään hyvä hyppy. Tehdään. Kone odottaa, mitä jos lähdetään. Lähdetään. Ihan mahtava! Kyllä, se meni hienosti! Se meni! Ja viitittää! Noin! Sitten voit pistää vasemman käden ylös ja pistetään oikein alas ja antaa pienen pyörimisen. Suoraan! Nyt voidaan mennä hetken aikaa tätä. Tuuli paina meitä liikaa tonne. Näin! Mahtava! Onneksi olkoon! Kiitos! Tykkäsit vai? Tykkäsin! Oli tosi hyvä! No niin. Aivan loistava! Oli! Wow! Kyllä yes. Voi olla, että Tuuli joutuu joskus vielä mun kanssa hyppää. Toivotaan näin! Se on, se vasta komiaa olisikin! Se olis! Yes. Hyvä!